No ensinnä onneksi olkoon Tutolle. Että meidän pelaaminen tänään niin oli astetta parempaa kuin eilen, mutta tämän tasosta porukkaa vastaan se ei tänään riittänyt paremmin. Siellä kolme maalia meillä oli ihan hyvin estettävissä, että kolme maalia kaveri kävi tekee maalin edestä. Sitä on paljon puhuttu, että sinne pitäisi löytyä paljon enemmän kovuutta, mutta ei tänään oikein osunut sitten kohdalle, että saisi äijää pois maalilta ja muuta. Että. Mutta siitä mä nyt olen tyytyväinen, että meidän moraali säilyi loppuun asti. Yritettiin kumminkin, ettei siitä jäänyt kiinni. Tänään hävittiin kyllä paremmalle, että ei siinä kai sen kummempaa. Kiitoksia. Sitten kotijoukkueen päävalmentaja Ismo Lehkonen. Ole hyvä. No joo, tyytyväinen on. Et siinä oli kahteen ekaa erää, niin pelattiin oikein hyvää jääkiekkoa molempiin suuntiin. Puolustussuuntaan oltiin koko aika hereillä, jos oli kääntymässä. Ja sitten hyökkäyssuuntaan niin saatiin ihan hyviä myllytyksiä aikaa. Et ja kolmas erä sitten, niin noin vähän muutti systeemiin, niin se aiheutti pientä paniikkia meidän ryhmittymässä. Ja sitten tuli vielä vähän mukavuuden tunnetta, tuli roppaa, niin Meriläinen hoiti ne sitten, ettei tullut sitä kavennusmaalia, koska sitten se olisi taas ollut kahden maalin peli aika vikkelä sitten, niin siinä olisi voinut tapahtua mitä vaan. Mutta 50 minuuttia me pelattiin mun mielestä tosi hyvää jääkiekkoa. Tuosta on hyvä jatkaa eteenpäin ensi viikon otteluputkia kohti ja kaikki oikeastaan onnistui oikein hyvin siinä. Kiitoksia. Sitten lehdistä media kysymyksiä, olkaa hyvä. Mitä käy yllä pelisika? Kyllä, mä toivoisin, että ne voittaa, mutta siellä on vastapuoli aika vahva joukkue. Eiköhän me kaikki toivota. Et kyllä niin on saumatta voittaa, en ainakaan kyykkää siellä henkisesti, toivon mukaan.